Yhdistysavain on Suomen suosituin yhdistystyökalu. Yhdistysavainta käyttää jo tuhannet suomalaiset yhdistykset, yli 4000 yhdistystä, yli 1600 urheiluseuraa ja yli 50 yhteistyöliittoa, joiden jäsenyhdistyksille on otettu yhdistysavain käyttöön. Seuraavaksi näet muutamia esimerkkejä meidän asiakkaista, joilla on yhdistysavaimella toteutetut kotisivut käytössä. Yhdistysavaimella kuka tahansa osaa rakentaa nykyaikaiset ja toimivat kotisivut, eikä sen käyttöön tarvita erityisosaamista, kuten koodaamista. Helppokäyttöisyys onkin yksi yhdistysavaimen tärkeimmistä ominaisuuksista. Yhdistysavaimella tehdyt sivustot on responsiivisia, mikä tarkoittaa sitä, että ne toimii loistavasti myös mobiililaitteilla. Yhdistysavaimen käyttöliittymä on suomenkielinen. Yhdistysavaimeen kuuluu sekä jäsenrekisteri että kotisivut, mutta tuotteesta voi kuitenkin käyttää vain tarvitsemiaan osia. Tässä näet, miltä kotisivujen muokkausnäkymä näyttää. Sisältöä voi lisätä täältä työkaluvalikosta helposti raahaamalla sitä haluamaansa kohtaan sivustolla tai klikkaamalla lisää sisältöä painiketta tuolta sisältöalueelta. Esimerkiksi kuvan lisääminen sivustolle tapahtuu näin näppärästi. Sivuston sisältö koostuu osioista, joita voidaan helposti siirrellä paikasta toiseen raahaamalla. Kotisivuilta voi näppärästi vaihtaa jäsenrekisterin puolelle tuolta yläpalkista. Rekisteriin pääsee ainoastaan pääkäyttäjätunnuksilla. Rekisterin kautta voidaan lähettää jäsenille tiedotteita, jäsenmaksulaskuja tai tarvittaessa laskuttaa vaikka tapahtumailmoittautumisia. Jäsenrekisteriin voi lisätä jäseniä joko yksitellen tai tuomalla isomman jäsenmassan Excel-taulukosta. Rekisteriin voi lisätä omia jäsentietokenttiä tai jäsenryhmiä sen mukaan, mille teidän yhdistyksessä on tarvetta. Rekisteristä voi lähettää jäsenillä myös jäsentietojen tarkistuspyyntöjä, joiden kautta jäsenet voivat itse päivittää omia jäsentietojaan. Yhdistysavainta voi kokeilla ilmaiseksi ja sitoumuksetta. Voit aloittaa käytön osoitteessa yhdistysavain.fi täyttämällä tämän lomakkeen. Kannattaa myös tarkistaa yhteistyöliitot sivulta, onko yhdistyksenne jonkin meidän yhteistyöliiton jäsen. Siinä tapauksessa voitte saada alennetun hinnan tai muita etuja käyttöönne. Kun sivuston avaa yhteistyöliiton lomakkeen kautta, saa nämä edut käyttöön. Yhdistysavaimen käyttö alkaa aina maksuttomalla free-versiolla, jolla saa tehtyä enintään 5 sivun kotisivut. Halutessaan versiota voi laajentaa suoraan sivuston työpöytänäkymän kautta. Start-versio sopii yleensä hyvin peruskäyttäjälle ja siinä ei ole rajoituksia sivumäärän suhteen. Free- ja Start-versioissa voi tehdä yhdet kirjautumista vaativat jäsensivut sivustolle. Plus- ja Premium-versioissa voi tehdä myös hallituksen sivut sekä useita alisivustoja, ryhmäsivustoja ja kieliversioita. Kaikissa versioissa voi käyttää jäsenrekisteriä, lähettää jäsenkortteja ja hakea kulukorvauksia. Maksuton asiakaspalvelumme auttaa aina mielellään tuotteen käyttöön liittyvissä kysymyksissä. Avaa oma sivustosi jo tänään osoitteessa yhdistysavain.fi.